Nyt vähän niin kuin enemmän visuaalisesti, että mitä se uusi vaikuttaminen nyt sitten käytännössä voisi tarkoittaa, niin perinteisesti kun ollaan osoitettu mieltä ensinnäkin, silloin on haluttu esittää joukkovoimaa. Noin Suomessa mielenosoitukset on lähtenyt usein Senaatintorilta, sitten tietyn reitin jälkeen ne kiertää tuonne eduskuntatalon rappusille ja siellä esitetään ne vaatimukset. Oli ne niin kuin oikeistoradikalismin protesteja 1930-luvulta tai sitten vasemmistosiiven protesteja tai vaikka nykyisiä, sanokaamme vaikka ydinvoiman vastainen protesti, niin sieltä Senaatin torilta se lähtee ja kiertää ne perinteiset reitit ja päätyy sinne eduskuntatalolle. Ja siinä on halu viestittää, että katsokaa nyt kuinka paljon meitä on. Meillä on näin paljon joukkovoimaa, te ette voi meille mitään. Tai teidän täytyy huomioida meidät, kun meitä on näin paljon. Mutta tämän tyyppinen mielenosoitus alkaa jäädä historiaa, ellei ole jo jäänyt. Eli tämmöisessä mediayhteiskunnassa, mielikuvayhteiskunnassa ei niitä aktivisteja tarvita 5000 tai 15000, niitä tarvitaan ehkä 4. Ja tuossa nyt on yksi esimerkki tuommoisesta. Greenpeace on käytetty usein esimerkkinä, joka hyödyntää mediaa erinomaisen hyvin ja niitä aktivisteja ei tosiaan tarvita paljon, että onko tuossa nyt on 6 tuolla seinällä ja ehkä muutama tuolla katolla, että siinä kaikki 8 riittää hyvin. No asiasisällöllisesti tuossa kritisoidaan palmuöljyn käyttämistä niin kuin mukamas ympäristöystävällisenä polttoaineena, vaikka palmuöljyongelma on se, että sitten joudutaan ruoantuotantoon käytettyä maata käyttämäänkin sitten tuon polttoaineen valmistamiseen ja pahimmassa tapauksessa raivaamaan sademetsää, että saadaan noita palmuja istutettua ja sillä tavalla tuotettua bensaa sademetsien kustannuksella. Tässä kun lupasin palata näihin eläinaktivistien muuttuneisiin toimintatapoihin, niin tosiaan 90-luvulla vielä se oli tarkoitus se, että tuotetaan mahdollisimman paljon taloudellista vahinkoa näille tarhaajille. Eli pakotetaan ne tarhaajat lopettamaan toimintansa sillä, että päästetään niiden eläimet pakoon, nostetaan niiden vakuutusmaksuja, aiheutetaan vahinkoa ja sitten tietenkin pelastetaan ne eläimet, jotka tuolla tarhoissa on. Mutta tämähän oli siis se toimintatapa, joka johti koko yhteiskunnan niin kuin jokseenkin yksimieliseen tuomioon. Ja nyt tilanne on muuttunut hyvin paljon, että nyt ei lähdetäkään enää niin kuin tältä voimapihtilinjalta, vaan se kameran voima, se kameran ja kuvan voima on niin suuri, että mennäänkin vaan sikatiloille ja käytetään ainoa, kännykkäkamera riittää mainiosti kuvaamaan sen, että mitä siellä sikatiloilla tai turkistarhoilla todellisuudessa tapahtuu ja levitetään mediaan nämä tiedot. Ja kas kummaa, nyt ei olekaan enää välttämättä nämä eläinaktivistit siellä väärällä puolella, vaan ehkä jopa lain oikealla puolella ja sikafarmari saattaa olla siirtynyt tänne lain väärälle puolelle. Tämä ei tietenkään ole yhtään selvää, että onko näin käynyt, mutta tämä tilanne on nyt sekoittunut ja ehkä jopa osittain kääntynyt päälaelle. Ja nimenomaan tuon kuvan voiman välityksen ansiosta ja sen mediahuomion ansiosta. Sitten kolmas muutos, mitä on tapahtunut tässä mielenosoittamisessa, niin onko nämä niin kuin mielenosoituksia, onko nämä hyviä bileitä? Et esimerkiksi toi Slut Pride tai Slut Walk, niin kuin lutkamarssi, niin siellähän taustalla on niin kuin vakava poliittinen sanoma. Siis seksuaalisen häirinnän kritiikki.
Mutta siitähän on tullut yhä enemmän tämmöinen yleiskarne. Mä en tiedä, miten te olette niin kuin kokenut. Onko joku ollut lutkamarssilla mukaan? No ei. Siellä on poikia myös. Mutta noihan myös niin kuin hauskat bileet. Pukeudutaan hassusti, pidetään kivaa ja sitten samalla niin kuin vaikutetaan poliittisesti. Sitten jos oikeassa ylhäällä on tuommoinen Reclaim the Street, eli vallataan takaisin ne kadut, mitkä ne autot on meiltä vallannut. Eli otetaan ne meidän haltuun ja estetään autojen pääsy sinne ja osoitetaan, mitä kaikkea tuolla kaduilla voisi tehdä, jos ei ne olisi täynnä autoja. No sitten tuolla vasemmassa alakulmassa on vähän tuommoinen pienempi muotoinen, että semmoinen pienikin kritiikki, niin sen voi esittää muutama ihminen hyvin teatraalisin keinoin. Et tuossa kritisoidaan poliisin toimintaa Göteborgissa, siis kuva otettu kauppatorilta, mutta siinä kritisoidaan tosiaan Göteborgin poliisin toimintaa EU-huippukokouksen aikana, jota aktivistit kritisoivat. Oikeassa alakulmassa on Gay Pride Yhdysvalloista. Nyt mä en muista tuota kaupunkia, mistä tuo kuva on otettu. Vähän sama juttu, että jossain vaiheessa nämä Gay Prideit oli niin kuin vakavia poliittisia mielenosoituksia, mutta vaikuttaa siltä, että ne on yhä enemmän niin kuin muuttunut yleisfestareiksi. Mahtavat bileet. Sitten samalla poliittinen tapahtuma. Ihmisoikeustapahtuma. Ja sitten vaikka olisikin niinku tämmöinen perinteinen mielenosoitus, niin ei siihenkään tarvii paljoa niitä osallistujia. Ja usein siinä niinku tiettyin niinku valoefekteen ja tiettyin efekteen, niin se, millä se tulee tehokkaaksi pienestäkin porukasta huolimatta, on se, että luodaan sellainen tunnelma, että tämä on ihan just riistäytymäisillään käsistä. Tässä voi tapahtua ihan mitä vaan. Ja juuri nuo soihdut ja liput ja valot ja pienet räjähteetkin ehkä semmoisen tunnelman tuottavat. Sitten samalla, jos siinä vähän kopautellaan taksien kylkiä, niin tuo kuva on kuokkavieras juhlista, eli Suomen itsenäisyyspäivän päivän varjojuhlista, kriittisistä varjojuhlista. Ja sitten mielenosoitukset on myös muuttunut yhä performatiivisimmiksi, eli siinä ei niin kuin riitä, että marssitaan vaan se tapa, millä se tehdään, niin on myös poliittinen viesti. Sitten jos vasemmassa yläkulmassa, niin tässä on tämmöinen valkohaalariryhmä, joka kritisoi ylikansallisten yhtiöiden valtaa. Siinä on monenlaista symboliikkaa. Teipit vedetään suun eteen, joka symboloi sitä, että meitä ei kuunnella, meidän ei anneta puhua. Nuo valkoiset haalarit taas viittaa siihen, että siinä kysymys on niin kuin nimenomaan uutta työtä tekevien joukosta, jossa ei haalarit likaannu ja heidän epävarma asema yhteiskunnassa. Ja ylös nostetut kädet taas symboloi tietenkin väkivallattomuutta. Oikeassa alakulmassa myös on tämmöinen pieni pyörileikki, jossa G8 maat siellä, jokainen esiintyjä yksi G8 maa, jossa sitten päätöksenteko pyörii tuon pienen piirin sisällä ja jokaisella on myöskin tuo hattu kuvastaa tuon kyseisen maan johtajaa tai tuo naamari. Että se on itse asiassa vain ne yksittäiset ihmiset, jotka päättävät hirvittävän suuren joukon asioista. Tässä on kuva Helsingin street partuista, eli street partut on vähän samanlaisia kuin se Reclaim the Street, eli street partuissa siis laitetaan katu poikki tuosta, katu poikki tästä, siis ihan yksi kaksi poliisille etukäteen siitä ilmoittamatta. Et kukaan ei, vain muutama ihminen tietää, minne tarkkaan ottaen mennään. Eli kokoonnutaan jonnekin, ne muutamat ihmiset vie sen porukan sinne ja sitten 1-2 laitetaan se katu poikki. Ja
Ei, siinä se auto pysähtyy siihen, sinne laitetaan, se täyttyy hyvin, se tyhjä tila täytetään hyvin nopeasti. Et sinne laitetaan energistä musiikkia, usein siis tämmöistä teknomusiikkia äryttömän kovalle. Sinne tulee tanssia, sinne tulee myyntikojuja, joku poraa asfalttien reiä ja laittaa sinne koivuja kasvamaan siihen Mannerheimin tielle keskelle tai muuta. Tässä on niin kuin, ihmiset on sitten piknikille siinä street partyjen aikana. Siinäkin on ehkä huomioitava, että minkä tyyppistä on kasvisruokaa totta kai. Ja kysymys tässä ei ole siitä, että heillä olisi nälkä. Että olisi nyt niin kuin yksi, kaksi niin kuin ruvennut niin kuin tekemään niin piknikkieväitä ruveta nauttimaan, vaan kysymys on siitä, että halutaan osoittaa, että tämä katu on meidän, me halutaan pitää täällä kivaa, me ei haluta, että tämä on autojen valtaama. Tuossa pari vuotta sitten Lucky Hell kävi meillä kulttuuriradikalismipäivilläkin, kritisoi taas eläinten kohtelua siinä, että sillä tavalla, että ripusti itsensä lihakoukkuun, eli nuo koukut kiinnitettiin tosiaan hänen ihonsa ja hän on tämmöinen burleski-taiteilija ja hän roikkui sitten tuolla noista lihakoukuissa tuolla kaivupuistossa joku nosturin päässä. Tässä on maaystävien järjestämä tempaus, jossa lumiukot kamppailee ilmastonmuutosta vastaan. Tämä on erityisen vaikuttava silloin, kun on oikein lämmin talvinen päivä. Että siellä on plus 7 helmikuussa ja ne lumiukot sulaa sitten tuonne Aleksanterin kadulle. Mutta ne lumiukot haluaa pysäyttää se ilmastonmuutoksen, koska ne tosiaan ihan konkreettisesti kuolevat ja sulavat. Ja lunta haluttaisiin säilyttää lapsillekin. Tämä on tämmöinen vuotuinen tapahtuma, jota on jo pidemmän aikaan järjestetty. Sitten yksi mielenkiintoinen on tämä porkkanamafia. Mulla meni vähän aikaa ennen kuin mä ymmärsin, mitä tämä porkkana tarkoittaa tässä. Että sillä ei ole mitään tekemistä niin kuin tämän kasvisporkkanan kanssa, vaan siinä kun yleensä kansalaisjärjestö antaa niin kuin keppiä, niin nämä antaakin niin kuin porkkanaa. Eli tämä on tämmöinen käänteinen boikotti. Niin kun joku toimii oikein ympäristöystävällisesti, niin tämä porukka valitsee sitten niin kuin erityisen ympäristöystävällisesti toimineen yrityksen ja suorittaa ostoksensa siellä. Eli se, joka toimii hyvin, niin saa heti tämän ostotempauksen plus positiivisen medianäkyvyyden. Tässä on Heurikassa oleva näyttely Klima X, että se ilmastonmuutos, niin sehän on lähtökohtaisesti ihan kammottavan tylsää. Siis perehtyminen, itse olen niin kuin ex-työni puolesta ja niin aina tutustunut tarkkaan kansainvälisen ilmastopaneelin raportteihin ja kyllä ne aika puuduttavaa lukemista on. Jopa niistä niin kuin tehdyt yhteenvedot. Ja siinä kysymyksessä on niin hitaasti etenevä prosessi, niin monine vivahteineen, että ilmastonmuutokseen, niin vaikka se on siis ihmiskunnan kohtalon kysymys, yhtään nyt liioittelematta entisenä ilmastotutkijana, se on ihmiskunnan kohtalon kysymys ja se tulee olemaan sitä nyt teidän aikuisiänne ajan yhä vakavammassa ja vakavammassa määrin. Ja siitä itse asiassa keskustellaan hirvittävän vähän yhteiskunnallisesti. Ja yksi syy on siihen se, että se ei kosketa meidän kokemusmaailmaa millekään. Ilmastonmuutos ei näy, haise, ei tunnu, ei vaikuta meidän elämään yhtään millään tavalla. Siitä huolimatta se on kohtalon kysymys. Ja tämän tietäen, niin tämä näyttely siis ei ole Suomessa kehitelty, mutta tämä on Heurekassa, tämä on kiertävä näyttely niin kuin tiedepuistoista, niin kuin Heurekan kaltaisissa paikoissa eri puolilla Eurooppaa ja oli nähtävissä Heurekassa viime vuonna. Niin merkittävää tässä on se, että nyt yritetään tehdä tämä
ilmastonmuutos semmoiseksi, että jokainen, joka menee tuohon näyttelyyn omin aistein ja monin eri aistein, kokee sen ilmastonmuutoksen. Eli siellä on semmoinen valtava jääkimpale siellä keskellä näyttelytilaa, ja kun se menet sinne näyttelytilaan, sun on vedettävä pitkävartiset kumisaappaat jalkaa ja kahlattava siellä näyttelytilassa. Et sun on kerta kaikkiaan ymmärtänyt, että vesi nousee, niin näin siinä tapahtuu. Ja sen vaikuttavuus verrattuna siihen, että jos siellä joku pitäisi tämmöistä luentoa ilmastonmuutoksesta, niin sen vaikuttavuus on aivan toista. Juuri nimenomaan siinä tulee tuo aistit ja nimenomaan monet aistit mukaan tuntemaan ilmastonmuutoksen seurauksen. Sen ohellahan siellä voi olla tietoiskuja kyllä.